No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmöisen ihan pienen ilmoitusluontoisen jutun, että mä tuun luultavasti pitää nyt niin kuin ehkä jotain 2 viikkoa taukoa YouTubettamisesta ihan vaan sen takia, että mä haluun niin kuin keskittyä kaikenlaisten kirjojen lukemiseen, jotka käsittelee niin kuin unennäön taitoa ja tämmöisiä asioita. Ja sit mä haluun kans niinku keskittyä just tohon mun unennäköprojektiin tavallaan enemmän, kun mä oon tajunnut sen, että nyt kun mä oon keskittynyt tähän kirjoittamisprojektiin, niin toi mun unennäköprojekti on vähän kärsinyt. Et se on vähän semmonen, että siinä kun sitä tekee, niin pitää elää aika pitkälti offlineissa. Ja sit mä niinku oon ajatellut, että mä keskityn kans niinku mun meditoimiseen, meditaatioon niinku enemmän nytte. Elikkä mä aion pitää niinku tämmöstä niinku, että mä yritän niinku kerätä niinku tavallaan vähän niinku inspiraatiota lisää tohon tavallaan kirjoittamiseen. Ja sitten mä aion tehdä tätä niinku abstraktia valokuvaamista ehkä kans niinku, ja katsotaan mitä kaikkea mä niinku tavallaan teen. Mut nyt oli tästä 2 viikkoa. Mä käytännössä kirjoitin sillä puhekirjoitussysteemillä 26 tuntia tässä. Niin mä ajattelen, että nyt olisi hyvä pitää niinku semmoinen tavallaan semmoinen pari viikon tavallaan breikki ja tehdä